Ahvenisto. Vuonna 1967 avattu historiallinen moottorirata, jonka asfaltti ovat kuluttaneet sellaiset sankarit kuten Jim Clark, Graham Hill ja Niki Lauda. Rata on armoton kuljettajille. Radan vieressä olevat kaiteet eivät anna pienintäkään virheen mahdollisuutta täydellisen kierrosajan tavoittelijalle. Marko Koiranen, Koiranen GP:stä. Mikä tämä F4-luokka oikein on? Tämä on Fian uusi konsepti, joka on suunnattu kartingista nouseville kuljettajille. Tämä on ensimmäinen steppi kartingin jälkeen isoihin autoihin. No miksi tämä F4-luokka on sitten hyvä luokka aloittaa tuon kartinguran jälkeen? Se on basic auto, missä ei ole mitään suuria hienouksia, mutta siinä on kaikki ne elementit, mitkä tulee vastaan, kun tästä lähdetään ylöspäin. Eli siinä on siivet ja läppävaihteet ja hilkuituauto. Eli se on hyvä pohja aloittaa isojen autojen ajaminen. No mitäs tällaisen F4-sarjan ajaminen maksaa per kausi? Sen sarjan hinta on 150 000 €, johon kuuluu tietty määrä testejä ja sitten kaikki, mikä tähän liittyy, eli renkaat. Periaatteessa kuljettaja tulee vaan paikalle. Marko, mulla on yksi kaveri, joka on osoittanut vähän sellaista kehityskykyä tuolla muilla autourheilun saroilla, niin olisiko mitään mahdollisuutta, että se pääsi vähän vetää tuollaisella nelosella ja katsotaan, tuleeko siitä mitään? Tässä on tällainen moro. Mikko Hirvonen. Moi. Moi. Me päästään vetää tänään. No niin, eli vaihteet toimii. Sulle tuttu elementti varmaan. Läpät ratin takana. All right. Päävirta. Ja sitten tietenkin se, että jos jotain vakavempaa tapahtuu, niin sitten on se punainen nappi. Toivotaan, ettei tarvita sitä. Näin me toivotaan. Main ignition start, siinä on kolme nappulaa. Ja sitten on ainoa, että jarrupalanssi, mitä pystyt tekemään, on sitten täällä oikealla puolella, mutta siinä se on. Selvä juttu, kyllä me näillä pärjät. Hyvä. Toivotaan. Täysin uusi tuttavuus. Ja täytyy sanoa, että aika... Kyllä mä oon liian iso tämmöseen koppiin. Oho. Aika herkästi... herkästi irtoo peränäköjään. Nyt otetaan Mikon tuoreet kommentit suoraan radalta. Rallimies ensimmäisen kertaa formularatissa, niin katsotaan mitä mies sanoo. No, miltä se tuntuu? On se vähän erilainen maailma kuin mihin on tottunut, mutta on nyt tämäkin niin kuin meikäläiselle, kun ensimmäistä kertaa ajaa formulalle, niin on se aika huima, että minkälaisia G-voimia tällä saa, että minkälainen se pito kuitenkin on. Että kyllä siihen niin kuin vaatii paljon totuttelua. Ja eikö se huima rata kuitenkin Ahvenista? Onhan tämä haastava rata, että siellä on oikein pari rallimiehen paikkaa, kun mennään vähän nypyylite, että missä vähän keventää, niin ihan on haastava rata kyllä. Hieno homma. Lähdetään katsomaan vähän dataa ja katsotaan, miten tuo sun ajo on sujunut ja sitten tehdään vielä toinen veto. Selvä. No niin, missä mä nyt jäin kaikki eniten? No, tämän yhden kierroksen aikanahan sä oot jäänyt 10 sekuntia, että pakko sanoa, että lähestulkoon joka puolella, mutta tästä nopeasti katsoen, niin suurimmat erot tulee tällä ekalla sektorilla. Eli näissä nopeissa mutkissa niin eniten? Juurikin näin, että ne vaatii paljon luottoa autoa ja 10 kierroksen jälkeen sellaista ihan kauheasti voi olla. Et suosittelen vaan lisää kierroksia, että radalla pitäisi viettää vähän enemmän aikaa, niin kyllä se siitä. Kyllä tästä? Kyllä se tästä. No Mikko, nyt on testipäivä onnellisesti ohi, auto on vielä yhtenä kappaleena. Minkälainen ajotuntuma tässä oli?
niin kyllä varmaan parantamisen varaa jää vielä jonkin verran, mutta onhan tämä niin paljon erilainen auto, jos vertaa ralliautoon, mihin on itse tottunut. Että kestää, pitää saada enemmän kierroksia, tottuu siihen pitoon ja sitten kuitenkin näihin siipiinkin. Että tässäkin autossa ne varmasti vaikuttaa jonkin verran, mutta vielä ei ole luottoa niin kuin siihen, että voisi mennä kovempaakin, mutta ei vaan ole sitä fiilistä vielä, että missä se pidoraja on. No onko tällainen F4 sitten helppo auto ajaa? No mun mielestä tiettyyn rajaan kyllä. Tämä auto on aika niinku helppo käsitellä ja tuossa yllätti, että siinä ei ole takalukkoa ollenkaan. Pari kertaa lähti sutimaan, niin perä ei lähde ihan heti alta. Et se alkaa vähän vaan sisäpuolen pyörä suttaamaan, niin se tavallaan tuo vähän turvallisuuden tunnetta siihen. Mutta tietysti sitten kun pitää oikeasti alkaa niistä kymmenyksistä taistelemaan, niin siinä kohtaahan kaikki käy vaikeammaksi. Mutta tiettyyn pisteeseen asti, niin kyllä sillä ihan, se on helppo käsitellä ja silleen helppo ajaa. Hyvä homma. Mikko, kiitos. Mä soitan tuossa yhden puhelun. Katsotaan, jos saataisiin tälle formula-hommalle vähän jatkoa. Hi Frank, it's Ossi here from Finland. Listen, I have a good driver for you, a new Finnish driver. His name is Mikko Hirvonen. No, not Mika, Mikko. Do you think we can test one of your cars? Excellent, thank you.